Minun nimi on Heidi. Minä työskentelen terveydenhoito- ja kauneudenhoitoalalla. Olen kosmetologia farmaseutti tai farmaseuttiopiskelija. Ja halusin täydentää omaa osaamista myös noissa kestopigmentoinneissa. Ja valmistuinkin tänään 3-päiväiseltä Master of Permanent Makeup-kurssilta täältä Silveriltä. Ja minkä takia minä tulin just Silverille, tai miten minä löysin tämän paikan, niin olen ollut täällä itse asiakkaana vuodesta 2017 suurin piirtein. Ja asiakkuus on jatkunut aina tähän päivään asti. Ja siitä syystä, että mä tiesin, miten taitavia ihmisiä täällä on töissä, eritoten Natalia, omistaja, koko yrityksen sielu ja tämän koulutuksen vetäjä, niin kun tiesin, että tekijä on taitava, niin uskalsin myös sitten ottaa koulutuksen vastaan sellaiselta henkilöltä ja sain oppia kyllä parhaimmalta. Koulutus kesti tosiaan 3 päivää. Ekana päivänä oli todella tiivis ja tiukka teoriapaketti. Käytiin paljon teoriaa kulmista ja huulista ja pigmenteistä ja ihan kaikesta. Sen jälkeen, ja itse asiassa ekana päivänä jo vähän harjoiteltiin lateksillekin, että miten se pigmentointi tapahtuu käytännössä. Se oli vähän haparointia, jatkoin harjoittelua kotona ja seuraavana päivänä. Toisena päivänä pääsin myös sitten katsomaan, kun Natalia teki käytännössä ihan mallille sekä kulmat että huulet. Olin siinä sivusta seuraajana ja pääsin sitten kyselemään, että miten ihmeessä mikäkin asia tehtiin ja että osaan sitten itse tehdä. Tänään oli sitten tämän koulutuksen huipentuma ja pääsin itse tekemään 2 mallille sekä kulmat että huulet. Ja no, se meni ihan kivasti. Natalia oli siinä koko ajan tukena, ei tullut semmoinen kauhea paniikki, että voi ei, ensimmäistä kertaa joudun niin itse tekemään, vaan Natalia oli siinä tukena, mikä auttoi sitten kyllä tosi paljon. Kaiken kaikkiaan ihan koko ajan Natalia tuki, opetti tosi paljon. Muutamia hokemia, mitä tällä kurssilla on tullut liittyen vaikka permanenttikynän tai laitteen pitelyyn, niin ne on kyllä iskostunut hyvin mieleen. Parasta tässä on se, että en mä vieläkään jää yksin, vaan kuukauden ajan saan sitten kiusata Nataliaa kysymyksille, jos joku asia vaivaa. Ja tuunkin varmasti laittamaan sitten omista töistä kuvia ja saan niistä palautetta. Et ihan voin lämpimästi suositella jokaiselle, joka tahtoo laajentaa omaa osaamista tänne alueelle, niin Nataliaa opettajana opettaa todella selkeästi ja on persoonana niin ihana, että pelkkää sydäntä ja rakkautta.